kansallispukunäytöksen myötä tarjota kansallispukutietoutta täällä ihanassa perinteikässä miljöössä sekä rohkaista ihmisiä käyttämään kansallispukuja ja niiden osia. Suomessa on yhteensä noin 400 kansallispukua, joista esittelemme nyt vain murto-osan. Silti niistä riittää kappua ihasteltavaa ja ihmeteltävää. Toivottavasti viihdytte muuten seurustellen ja esimerkiksi tuolla alakerran taidenäyttelyn ja kahvituotteiden annista nauttien. Eli taidenäyttelykin on auki vielä 7 asti, että sinne ennättää vielä hyvin tämän näytöksen jälkeen. Meillä on tässä esittelyssä ensin noita kansallispukuja ja sitten on vähän sellainen tuunatumpi osio, mutta me juonnetaan ja kerrotaan, miten tämä homma etenee. Lämpimästi tervetuloa myös mun puolesta. Pian nähtävältä kansallispuku vuotinäytöksessä esiintyvät malleina ihan tavalliset. Osa on tehnyt pukunsa itse, osa on saanut perintönä. Kaikissa puhuissa ei välttämättä ole kaikkia niihin kuuluvia osia tai vaikkapa juuri oikeanlaisia sukkia tai kenkiä. Että katsokaa vähän sillä läpi sormien, se olisi ollut vähän liian kova urakka jokaiselle, joka on saanut jossain puhun, että nyt pitää hommata äkkiä kengät. Ja kun näin lämmin, niin meillä on siellä ainakin lapsia, jotka on ihan avojaloja, ja sekin on niin suotavaa. Eli näissä puvuissa tosiaan käytetään erilaisia osia, mutta tässä alussa yritämme olla niin vähän tarkempia. Ja kansallispuvun hankkiminen ja käyttö edustaa kuitenkin kestävää kehitystä ekologisen, taloudellisen, sosiaalisen ja kulttuurisen osa-alueella. Eli mä kuulin täällä niin, että jollain oli, että on annettu lapsenlapselle, mutta se on nyt tätä aivan oikeaa. Ja tämä meidän tämänhetkinen juttu on myös sitä varten, että täällä myös nuoret uskaltaisi pitää. On tosi kiva nähdä, että teillä aika monella on puvut täällä. Ja kansallispuvuthan tehdään useimmiten luonnonmateriaaleista, paikallista ja kansallista käsityötaitoa kunnioittaa. Kansallispuku kestää aikaa ja on sopiva vaate ja asukokonaisuus juhlaan kuin juhlaan. Muotivirtauksista riippumatta. Samaa pukua voi käyttää useampi sukupolvi. Taitaa olla ainut pukujuttu, jota ei muoti muuta. Puku liittää käyttäjänsä kulttuuriperinteeseemme ja saa kokemaan yhteyttä menneiden sukupolvien elämään ja kansalliseen historiaan. Kansallispuku vastavirtaan ajassamme, jossa kertakäyttökulttuuri ja tekstiilien valtatuotanto värittävät tatukuvaa. Kansallispukuja alettiin laatia 1800-luvun lopulla, jolloin perinteinen alueelle tyypillinen pukeutuminen oli jo vanhanaikaista. Tuolloin kuitenkin alettiin kerätä ja tallentaa vaihtelevalla menestyksellä käytöstä poistuneita perinteisiä 1700- ja 1800-luvun maalaisväestön juhlavaatteita. Useiden kansallispukujen esikuvat, vaatekappaleet, kangaspalat ja asusteet löytyvät kansallisen maakuntamuseon kokoelmista. Monet nykyään käytössä olevat kansallispuvut ovat niin sanottuja tarkistettuja pukuja, mikä tarkoittaa vuonna 1979 perustetun Suomen kansallispukuneuvoston ja sittemmin Kansallispukukeskuksen nimellä toiminen Kansallispukukeskuksen asiantuntijoiden tutkimia ja esikuvien mukaan laatimia pukuja. Joissakin puvuissa on siis olemassa niin sanottuja vanhoja versioita sekä uudempia tarkistettuja versioita. Käytiä kansallispukuja kaikki tyylit. Ja tosiaan Jyväskylässä Suomen käsityömuseossa sijaitsee Kansallispukukeskus ja siellä työskentelee kansallispukukonsultti ja hänen kanssa sitten yhteistyössä voidaan tarkistaa eri alueiden pukuja. Monesti tämmöinen pukutarkistus lähtee liikkeelle tilaajayhteisön esimerkiksi kotiseutuyhdistyksen tai nuorisoseuran aloitteesta. 1990-luvun lopulla Keski-Pohjanmaan nuorisoseura, edustamani organisaatio, mitä oli kyllä silloin vasta 6-vuotias, toimi vetäjänä mittavassa kansallispukujen tarkistushankkeessa Haapavedelle-Reisjärven, Keski-Pohjanmaan miehen ja naisen, Kalajokilaakson sekä Kokkolan seudun kansallispukujen osalta. Nämä puvut
puvut ovat tänäänkin esillä näytöksessämme. Yksi malleistamme on myös hankkeessa mukana ollut nuorisoseuran kansallispuku vastaava Seija Mattila. Ja nyt sitten esittelen meidän tämän illan orkesterin, yhden miehen orkesterin Juha Orjala täällä Lohtajalta, saimme suuret aplodit. Puhujen esittely tapahtuu musiikin tahdissa ja aloituskappaleena on Lohtajan marssi. Kappaletta on soitettu paljon Marinkaisten pelimanneissa ja soitettu aikanaan myös Kokkolassa nimellä Kokkolan marssi. Mutta kuten kansanmusiikki ja kansallispuvut jossain määrin elää ja voi saada pieniä vivahde-eroja soittajansa mukaan. Olen hyvä, että voit aloittaa ja kohta kuulutamme ensimmäiset puvut malleinen esille. Sieltä ensimmäisenä saapuu nyt Keski-Pohjanmaan miehen ja naisen kansallispuvu. Miehen puvuun kuuluu tunkansinisesta sarkokankaasta valmistetut pitkät housut ja takki eli röijy. Ja sarkokankaasta valutettua villakangasta, jonka sidos on toikas tai kauppi. Takissa on pystykaulus ja takana körttilaskokset. Körtti tulee ruotsinkielisen sanasta shirt ja tarkoittaa laskoksia ja siitä on myös saanut perätysliike heränneiden nimitys körttiläiset, koska takissa oli nuo laskoksia. Naisen puku on niin sanottu tarkistettu vetelin puku, jossa liivin tuli tällaiset raidat ja tasku jäi pois. Tykkimys on vihreä ja myös sitten essuvaihtoehtoja useampi. Tässä on tämmöinen harso esiliina, joka on juhlavampi. Sitten on myös ihan painokankainen esiliina, valkoinen ja vihreä esiliina. Ja tässä miehen liivissä on vaaleanharmaalla pohjalla siniset poikkiräiset. Ja sitten tulee edelleen Keski-Pohjanmaan Kauskasen miehen puku. Ja tässä on myös tää helavyö ja siinä kaksineuvoinen puukko. Tämä ei siihen tarkistettuun Keski-Pohjanmaan miehen pukuun kuulu, mutta sitä myös käytetään siihen komean seutuun. Hattuna tosiaan on Ilra Lipponen lakki tai Tuomas Lindberg. Tällainen vähän ajurilakiksikin muuttunut. Kaulassa Keski-Pohjanmaan miehellä on sininen tai musta silkkihuikilla ja sitten punainen suunki. Malli tässä puvussa on sama Etelä-Pohjanmaan miehen puvussa, jossa on taas mustaa. Äsken pariskunnassa oli naisen pukua esittelemässä kiinalaissyntyinen käti, mikä osoittaa myös, että ei se ole niin nuuka, että mistä olet kotoisin, kyllä kansallispuku kuuluu kaikille. Ja äskeisen miehen pukua esitteli myös niin kaukaa ulkomailta, että Kaustiselta kuuluu henkilö. Ja tämä on siis Kälviääri. Seuraavaksi on tulossa sitten Kokkolan seudun puku. Tässä on sitten taustalla musiikissa Vaarin valssi, mikä on marinkaslaisen pelimannin Juho Puution sävellys. Tämä Kokkola-seudun puku on koottu vuonna 1997 Seija Jussonin tekemään perunkirjatutkimuksen Kokkolan seudun naisten vaateomaisuudesta 1700-luvun lopulla. Esikuvat löytyvät Raahen ja Turun maakuntamuseon kokoelmista. Tässä asussa on ostokankaita monesta osasta. Ja tämä nimi on nimenomaan Kokkolan seudun puku. Toinen nimi myös Gamma Karlebyymilis Vinnotoulutträ, koska se edustaa sekä suomalaista ja suomen ruotsalaista pukeutumista. Tässä
Joku on puhunut myös liivissä, eli käytetään tuon röijyn kanssa, mutta tässä hänellä on yllään röijy. Hame on Villa Floretta, eli se on sellainen tiivis, yksivärinen, laadukas kampoilla kangas, joka on kudottu kuviolliseksi. Röijy on Timon silmä, ja siinä on takanapuoliset syötötit, eli lastokset. Ja tää röijy on tiilenpunaista kamulottia. Ja kamulotti on myös tiivis ja ryhdikäs villavalkina. Valtuutetaan kansanomaisen vaatetuskäyttöön yksinäisen, joskus myös raitaisella ruudulla. Seuraavana tulee Kokkolan kerralla. Eli meille sellainen kaikista läheisin kotiseutu, mitä voi ajatella. Kokkolan puvun hameosa on pohjaräistä punainen. Siinä on keltaisia punamutta sävyisiä laitaryhmiä. Liivi on punaista villakangasta. Puserot on perusmallinen ja koristeellinen. Esilinnassa alareunassa renkähomminen. Puumaissa käytetään myös muusukuvioista villahuivia. Tykimysyn koppa on viinipunaista koristelematonta silkkiä tai tytöillä maailmattomilla naisilla voi olla punaiset silkkilautat. Sitten tulee Öijästä löytyy vanha puku. Tämä on ehkä vähän mukailtu Öijän puku, joko Öijän ja hameosa on aika lailla samantyyppinen kuin myös Kaalevassa. Pohjaväri on musta, sekä hameessa että liiviosassa värikäs vihreäkeltainen punainen raidoitus ryhmittää hameosaa. Pukuun kuuluu reikäompeleen koristettu aita ja esiliina sekä ruusukuvioinen valkoinen villahuivi. Lisäksi olkapäältä rippuva musta viinipunaisella kantattu tasku, villan lyö. Sitten seuraavana tulee Jonna, joka puhuttikin tässä, eli hänellä tämä ihana puhuu on Kalajokilaakson puhuu. Ja esikuvat löytyy Kalajoilta ja talletettu Kansallismuseon kokoelma. Siihen kuuluu Viihame. Ja tuon röijyn sivat on tämmöiset muutkeat lampaan vapaa-malliset, varmaan tämä lampaan vapaa-malliset. Se on esitallinen näköinen on. Eli tää on empiirinen liivihamen puku. Hameosan ja liivihamen yhdistävää liiviä työpäivän yläpuolella. Tässä on tämmöinen kaunis harso-esitellinen. Ja sitten huivin tai ohuesta pellava palkinnosta tehnyt huivin voi tukea liivihamen alle tai päälle ruuvin. Ja sitten Kalajoelta mennään hiukan eteenpäin, eli tulee Siikajokilaakson puhuu. Siikajokilaakson raidallisessa vaiheessa pohjaväri on sininen ja musta, raidat punaisia ja keltaisia. Pitkähkössä liivissä takana laskosklötti, etuosassa punainen perä. Eli pere on purkautumattomasta kankaasta leikattu taikalle, joka on upotettu saunaan. Pere voi olla myös nauhaksi taitettu. Ja pere on valmiissa vaatekappaleessa muutaman miilin levyinen ja muusta kankaasta poikkeavan lähissä. Liivi suljetaan vastihakasta parilla. Esiliinan alaosassa pohjalainen reikäkulma. Ja pukuun kuuluu avainen kokki ja paidan rintamuksen halkion suuret soita. Ja
on muutamia puhuja, jotka ovat oliko semmoinen Juha nyt vaarinvalssin soitossa? Likuleiri, eli osia Lohtajan kurppurista, eli lohtajalaisten pelimallien musiikkia, joita sitten elvytettiin 80-luvulla Lohtajalla vietettiin Runomerin kunniksi. Sitten seuraavaksi meillä on Haapajärven Reisjärven puku. Ja tuleeko seuraavaksi kappale täällä Pohjanlahden rannalla? Meillä on vielä osia kurppurista. Kyllä, eli Lohtajan kurppurista. Tämä on röijypuku, johon ei kuulu liiniä, vaan polven alle ulottuva kansanomainen paikka ja sitten siinä päällä tuo röijy. Nämä ovat lammukuvioisia kankaita, eli lammu on tähkä, eli ikavärjäyksellä tehty kuvio, jossa lanka väretään kuviollisesti ennen kutomista. Lankavyydessä jokainen osa, jotka eivät saa värjäytyä. Tämä on hyvin monimutkainen vaihe. Tämän kankaan kuviointitapa on erittäin vaativa sitojalle, värjääjälle ja kutojalle. Ja esiliinan kohdalla sitä lammukuviointia ei ole, vaikka se nostaa vähän sitä esiliinan, koska kyllähän se on kalliimpaa. Tässä on myös tällainen musta hame, eli mitä se oli kanssa? Lammoittia ja musta hame. Ja kimono, vihainen röijy oli tässä kerran, sulitaan neulalla. Sitten seuraavana meillä on peräpohjalla puku. Peräpohjalla pukussa on raidallinen kamiokuva, sinivihreä liivi, viilenpunaisilla kepeillä. Liivi suljetaan sinivihreänä nyöllä. Puolilainen oranssipohjainen raidoissa kuivi ja vyötäröillä niin sanotut karikas. Liikkuvat pirkkalaudat. Paidan matalassa kauluksessa ja rannekkeessa on punaista etupistokirjoitusta. Ja pirkanaulasta, joten ei tiedä tai ainakin muisti virkistämisen, eli pirkanaulasta nauhapirran avulla yksiksi sidottu nauha, joka mallit vaihtelevat alueiden ja tekijöiden mukaan. Nauhoja käytetään sitomiseen, kiinnittämiseen ja poistamiseen. Nauhapirta on ikään kuin pieni kangasteen, jolla kutoaan nauhaa. Ja tämän peräpohjalla on puku on yksi toisteista. Ja seuraavana on Ilmajoen kansallispuku. Se on vanhin eteläpohjalaisesta kansallispukusta. Tämäkin on tosi vanha puku, mutta kauniisti säilynyt ja erikoinen kaunis synnitapeinen syy. Eli hämeenläinen pohjainen, jossa on erilaisia valtasyitä. Lopuisen raitojen keskellä lammutäpyjä. Ja pukuun kuuluu tummanpunainen liivi, ja tuo vaaleansininen raidoitettu sininen. Ja sininen sykkinen täydentää naisen vahusta. Tykkimys tosiaan itselläni päässä, niin se on aikuisen naisen tai naisessa olevan naisen päällinen. Monissa kansallispuvuissa se on, ja sitten neidot käyttävät usein nauhaa. Miten pitää mennä? Joo. Etelä-Pohjanmaan, eli Härmäpuku. Tulee Pohjan naisviisto sieltä. Eli Härmäpukuahan on myös käytetty tosi paljon täällä Keski-Pohjanmaalla. Pukussa on muusas punapohjainen lammuhame, joka on myötälaskettu. Kapeapuolikainen musta liivi on useimmiten samettia.
Ja festivalin paikka solistaa näyttävä helysolu. Tasku kiinnitetään mesilliselle kovalle. Vihreät sukat ja mustat kengät kuuluvat kokonaisuuteen. Aikuisen naisen päällinen kirjailtu punainen tutkimussy ja rintamuksessa hellyt selä. Eilolla kokoilla myös kovitettu ryytterö, joka on sääntetty mustaa silkillä ja jonka takaosa on kiinnitetty mustina. Tässä meillä ei ole ryytteröä. Ryytterö on katakiiskun tökkären malten päälle. Ja sitten meillä on keskustelu. Otetaan tommonen vaikka 3 tuollaisen toisessa tosi rajoituksen viivasta. Ja nyt lähtee. Hamekon samojen vihreä punaraitainen Eikö seuraavana? ja työtärön taitaleena on käytetty Hamekon liivipunaista parsua. Ja liivissä nappikiinnitys ja takaköyhä. Esimies valkoista, alkinapohjaista kangasta, jossa punnaiset ryhtyvät. Aikuisen naisen päällinen tutkimustyö. Tuuvilaisessa, valkoisessa, huisissa, punaisissa ja ruudussa. Tässäkin on työtäisen alan kokka, jossa toisia on avattu. Ja on juuri tätä kuvissa. Mutta kansallislukujen hankkiminen ja valmistaminen on prosessi, että niitä osia ja vaiheita saattaa vuosienkin saatossa kertyä. Ja aivan hieno koko ilmasta avainluokkaa. Kyllä. Ja Kaskulassa pysytään edelleen. Eli nyt on tuossa Kaskulan pojat. Julius, Väinö ja Jyri, ja siellä on sellaista sitten 2 festipohjelmaa pelata. Kapearaitainen yötärömittainen liivi, jossa on yksilöllinen napitus. Helavyössä nappa hihnaan pudotettuja kasvisia heroja, joista liittyy tähti. Tässä tosiaan niitä tähtiä ei ole, pojilla on tuo pohjalainen helavyö, mutta ja yleensähän sanotaan, että ei saisi kansallisluvun osia sekoittaa keskenään, mutta ehkä silloin 1700-luvulla, kun mä ajattelen, että jos olisi Karstulassa asunut ja vaikka isä olisi Etelä-Pohjanmaalta tai Keski-Pohjanmaalta, niin ehkä sen laittaisin pohjalaisen helavyön. Kyllä. Ja näistä liivistä vielä, niin tämä on pystykauluksinen liivi, joka on raidallista puolivillaista parkkista. Ja liivissä on kaksi ja takakappaleen näissä yksivälinen, voi olla myös pystyraitainen. Usein etukappaleet on tehty niin, että rajoittaa. Tosiaan, kaupunnin Keski-Pohjanmaan-liikessä nämä pienemmät terassit annetaan vielä oikein. Siinä lähteenä ollaan kiinteitä. Voi olla, että polvet on jo sitten vähän pikkusen on painaa tähtöön housuissa. Ja Etelä-Pohjanmaalla ollaan taas. Eli tulee kaunis Jurhan kansalliskuva. Hameessa punapohjaiset kirkkaat ja leveät lammelat. Viirin kummakivissa hamekkiä lastenkoulussa. Ja viirin tunnetaan punapohjaiset. Ei mä tuommoisia. Taskuvalmista on hamekankaasta ja viirin elämä Mitä? Auhotaan tää. Isot puolella tunnatulla helisolilla suljetaan paikan aukkoja. Välineenä tutkimuksesta sitten tässä nauha. Ja tähän pukuun ei tule vesi. Eli kaunis ilman peliinä. Vaikka silloin aikanaan
kyllä oli varmaan suotavaa, että Esiliina on muuta suotavaa. Tämä on aivan hieno näin. Tällä hetkellä musiikissa Etelä-Pohjolasta musiikkiakin. Ja tämmöinen kuin kirjainen sulle kirjoitan Eero Pitonleikkinen kappale. Seuraavaksi meillä olisi siellä Muisalan puku. Tämä Muisalan puku on siis sisarpuku Kokkolan puvun kanssa. Jos muistatte, niin hyvin samanmallinen, mutta eri värinen oli Kokkolan puku. Hameosa on pohjaväriltään sininen, raajoituksen värisesti musta, keltainen, punainen, vihreä ja valkoinen. Liiviosa on sininen ja huivina on myös ruusukuvioinen villahuivi. Esiliina on reikäompeleilla koristeltu. Ja neidon päähineenä siniset nauhat. Tämä Muisalan puku on myös yksi suosituimpia pukujamme. Ja kyllähän se on oikein tuollaisen suomineidon puku sinisen ja valkoisen yhdistelmän. Toki suomineitojen pukuja kaikki tyyli tietysti. Seuraavaksi meillä on Rovasjärven puku. Tämä pukumalli on 50-luvulta. Hamekankaan raidoituksessa on liekkimäisiä lammuraidoituksia. Eli taas lanka on pitänyt värjätä ennen kudontaa, hyvin haastava vaihe. Tämä on Kansallismuseon kokoelmissa oleva malli. Liivikangas on tummaa farkkumia ja liivikiihtimän vaskinen parisolki, jonka kuvio on otettu jalasjärveläisistä valjaista. Mustaa verkaaleessa vyötaskussa olevat kuvioaihe on alahärmäläisestä peitteestä. Jalasjärven pukuun kuuluu hopeoitu levyriippus, joka on minkälainen näyttävä tuossa paidan päällä. Siinä on kaksivaiheisia kuvioita. Esiliinassa ja paidan kouluksessa on reikäommel korista. Sitten seuraavaksi meillä on Lapuan. Tämä puku on koottu 20-luvulla. Hameessa on tummasiniltä pohjalla kapeita valkoisia ja punaisia lammuraitoja. Liivi on punapohjainen ja siinä on kuvekuviollisia tummia ja vaaleita raitoja. Liivion kykö istuva sivusaumat on siirretty takaosaan ja siinä on lyhennetyt etuliepeet sekä laskusyötä. Liivi suljetaan piilohakasilla. Liivissä tosiaan ei ole sivusaumeja, vaan sillä tavanomaisella paikalla, vaan ne on siirtyneet takakappaleen puolelle. Takana liivin hilmassa on yhdistetty läppä ja laskeusköysi. Lapuan kansallispukuun ei alun perin ole kuulunut esiliinaa. Kansanomaiseen pukeutumiseen se on kuitenkin kuulunut. Kussakin puussa on ollut useita vaihtoehtoisia esiliinoja, niin kuin monissa muissakin täällä esitetyissä pukuissa. Lapuan puussa voidaan vaihtoehtoisesti käyttää sileää tummansinistä tappia tai vuosiin kuuluttua tummanpunaista silmää. Myös valkoista pelkäläistä tai puolipäiväistä esiliinaa voi käyttää. Seuraavaksi meillä on sellainen puku kuin kuortaneen kuoropuku. Tämä on sama näköinen myös pikkuisen kuin avaruuden kuoropuku, jos otetaan tyyppisiä nähnyt. Nämä on suunniteltu 20- ja 30-luvulla kuorolähteet yhtenäiseksi kansallispukumaiseksi asuksi. Kuoropukuille ei sitten kuitenkaan jotenkin lähteiden mukaan löydy esikuvia paikallisesta kansanpukujen historiasta. Mutta tämä on erittäin suosittu puku ja sitä on ammennut paljon 1900-luvun alkupuolella. Tämä kuortainen puvun liivimainen hameosa punaisella pohjalla mustia raitoja ja edessä 2 sinistä raitaa. Punaisissa osissa on suuria vaaleita päälle ommeltuja sydänhypäiskuvioita.
Liivi on mustaa samettia ja se sulikaan edestä vaskihakauspari. Ja hakausessa on lehtimässä muotoilla. Tasku riippuu liivan alaosasta metalliketjulla, joka kiinnittyy taskun lehtimäiseen vaskiosaan. Ja vaikkei tämä kirjallinen ihan kansallisuudeltaan kilopuku, kuitenkin se on jo lähes 100 vuotta sitten suunniteltu, niin aika makea juttu mielestäni, aivan ylpeydellä voi sitä kantaa. Ja ympäri Suomen tätäkin pukua näkyy. Sitten siirrytään ihan muualta Suomessa olevien pukujen pariin. Seuraavaksi olisi Keski-Suomen puku. Hamekangas muodostuu leveämmistä, sinisistä ja avoimista punakeltaisista raidoista. Helmaa kiertää punavalkoinen ripsinauha. Liivi on tummansiniset parkkumia. Paikassa on koukas pystykaulus, sukkeun. Esiviinavaihtoehtoja on 3. Valkoinen pellavainen, musta silkkinen tai painokuvioinen kukallinen mies. Harteet silkkihuivina, aikuisen naisen päämiehen ja pienehkö tyttössy päällysteltynä mustalla silkillä. Nämä tykkimyssyt on usein 2-osaisia tavallaan, että sinne alle laitetaan vitsi, se voi olla käsinyhmätyä tai sitten ostovitsiä ja sitten siihen päälle asetetaan myssykoppa, joita niitäkin on eri mallisia. Joissakin sitten taas teollisemmissa versioissa saattaa olla se vitsi kiinni siihen. Tutkimuksessa on myös kauniita kuvioita ja pyöräilyjä. Näytöksen päätteeksi käy vähän rohkeasti katsomassa ja ihmetelemässä näitä myssille ja muitakin asujen osia. Seuraavaksi meillä on Sääksmäen kansallispuku. Tämä puku on myös luotu vuonna 1920. Alkuperäisessä mallissa kangastin kukallista kauniista, mutta myöhemmin puku on valmistettu myös kankaasta, jonka raidoista puuttuu kukka ja lehtikuvinnus. Tämä puku saattaa näyttää tutulta, koska sen on tehnyt tunnetuksi Paulikin PR-henkilö Paula Tyttö. Paula-brändi kehitettiin jo vuonna 1926. Tämä Paula oli pukeutunut juuri Sääksmäen kansallispukuun. Vuonna 2016 Sääksmäen lehtikangas löytyy Paulikin juhlavuoden kahvirasiasta myös. Ja tässä huomaatte, että eipä se olekaan tykkimyssy päässä, vaan aikuisen naisen päähän on kanna. Eli Liina on vitsikin kutsuttu. Ja se vastaa myös, että hänestä on samankaltainen liinalakki. Tytöt käyttää sitten taas verkopäähän. Jos nyt joskus sattuisit, että kuulun saat, mutta ei kamera ole tai tykkimys, niin älä nyt jätä käyttää. Ja Hämeestä kun puhuttiin, niin siellähän on Hämeen tyttöjä odottamassa, ei muuta kuin Veremälle vain. Tyttöjen asu ja sitten näkyy myös tuo aikuisen naisen asu. Sitten lämpimä punainen villahanen. Liivi on punavalkohuurullinen. Se suljetaan maljuihin pudotetulla nyörillä, mustalla nyörillä. Aikuisen naisen päänimenä on tosiaan se Tanu, eli Liina Lappi, ja takaa rohtuu sitten maailma. Eli näette esimerkiksi tuossa liivin takaosassa myös leikkauksella ja saumoilla pystytään jopa muotoakin siihen luomaan ja kuvioihin. Useissa kansallispuvuissa on Hameissa semmoinen erikoisuus, että sitä on tuonne taakse. Jos mä nyt kansanomaisesti sanoisin, että rynkytetty tai laskostettu elämpi. Korostaa myös muotoja ja sitä, että on ryntikäs puvun kantaja. Ja tässä tosiaan nuorien tyttöjen päänä on. Nuorille esityölle saatua vastaan.
Valkealan kansallispuku. Siinä on punapohjaisessa hameessa ohuita, mustia, vihreitä, sinisiä ja keltaisia liivejä. Esiliinassa ja paidan suurehdossa kauluksessa on koristeinen huipehonki. Korun on suuri kuvioitu hopeasoulu. Taitaa olla tämän näytöksen suurimpia souluttajia siitä. Aikuisten naisten päähienä on tanu ja sitten taas tyttöjen päänahot ovat punaiset viivoihäneessä. Muistatteko mikä se tanu oli? Se oli se valkoinen linala. Liivi sitten puolestaan on mustaa verkkaa ja siinä on kuvioidut hopeanapi. Musta tasku on koristettu punakeltavihreillä alikuvioimalla tehdyllä puoliympyröillä. Oikein nähtejä kuvioita. Seuraavaksi sitten, onko Tammelan? Kyllä. Tammelan puvun hameessa vuortelevat punaiset ja siniset raidat ohuempien värikkäiden raitaryhmien kanssa. Sininen liivi suljetaan kivikankaalla päällystetyillä napeilla. Ja myös pörssien yläpuolella yleensä nappia. Ja pörssit tosiaan on siellä selkäpuolella olevat lasvokset. Paidan pystyssä kauluksessa rannekkeissa ja esiliinassa on reikäonkeli-koristeet. Taskun pohjaraja on siinä ja keskellä sekä reunustuksessa on hamekangasta. Tasku sidotaan hyötäisille viitelöidyllä nauralla. Ja myös aikuisen naisen päähienenä tässäkin tykkimyssy, joka silkki on kermanvärinen. Sellainen meillä näkyy siinä Haapeläty Veiselmän puvussa. Ja tyttöjen päähienenä puolestaan tummansiniset naulat. Tässäkin oli tuo levyriipuson koru. Erityinen oli tosiaan tuossa taskun sidoimessa käytetty nauha, tämmöinen viitelöitty nauha, vähän leveämpi kuin tuohon virranauha. Ja seuraavaksi on Rovaniemen puku. Tämän puvun omistaja on onnistunut yhdistämään tähän pukuunsa kahdesta osamastaan puvusta parhaat osat. Ja sellainen erikoisuus tämän puvun tykkimyssyssä, että se lienee, jos ei aina yksi niitä harvinaisia, joissa on paljetteja tuossa kermanvälisessä tykkimyssyssä ja takana sininen. Nautaloa myötäilevä liivi on tumman sisäleikkaa. Takana on pienet körppilaskokset ja kiinnittynä lappalaismalliset hakaset. Taskun keskiosa on hamenraita, sivukappaleet ovat kiivivannasta. Taskun suutakka reunustaa poimittu virtanauha ja tasku kiinnitetään samanlaisen virtanauhan ja sidotaan vyötäröihin. Tosin hame on raidallinen sen päävärin silminen. Tässä myös tuo paidan halkio kiinnitetään sormiin. Esiliinassa on usein kudottuja kuvioita, vähän erilaista kannasalia hameessa. Tässä tosiaan Keski-Pohjanmaan nuorisoseura kansallispuolella ilmastua. Näitä voit varmasti käydä kysymässä lisää tietoa puvuista, kun myös meillä täällä on myös kansallispukuosaajia ja muitakin. Mervi Annala Väisänen tosi minua vastapäätä. Liikutaan nyt vähän. Varmasti tietää monista puvuista ja opastanut myös niiden valmistuksessa. No niin, sitten siirrytään karjalaisiin pukuihin,
jotka on taas aivan oma lukunsa. Ja niitä on runsaasti. Meillä on sitten täällä muutamia, onneksi. Eli ensimmäisenä tulee Räysälän puku, juhlaesimiehellä. Räysälän puku saattaa olla ehkä Suomen vanhin kansallispuku, sillä suomalaisen tyttökoulun oppilaat valmistivat sitä jo vuonna 1880. Hameosa on rasmustettua ja prässättyä mustaa lakannasta ja helmaa kiertää kinaista vertaan oleva elähtömeili. Tässä liivi on hameen kanssa samaa kangasta ja se on reunustettu punaisella villanielulla. Ja vastihakasten alle on kiinnitetty punaiset vertalaput. Ja tuo valkoinen kaunis esitimä on tosiaan tuo juhlaessu. Ja tässä on myös aika suuri hopeoitu solki, joka kiinnitetään tuohon ilmaan. Saanko pyytää yleisölle nousemaan ylös Räysälän puvussa huntupäisen henkilön? Haluatko näyttää, että hän kuuluu aikuisen naisen tämmöinen valkoinen huntu? Kiitoksia tämä extempore esimerkki. Hommasin myös tähän. No niin, sitten Karjalasta edelleen, eli Kaukolan puku. Se on ehkä yksi suosituimmista pukuista. Liivi ja hame punaisempaa hiljaa, helmassa punainen palmikoitu naurareunus, eli poikka. Liivissä paljon yksityiskohtia sekä hopea nappi rivistä. Kirjonnan kohdalla siinä on villan lankatuksuja ja vastuhakasia. Esiliinassa on lyhyinkipitsejä sekä punainen kudekuliollinen raini. Ja korvuna hopea solmu. Päässä voi olla säppäli, joka on koristettu linanastoilla, ja linalla taitaa olla säppäli. Ja sitten Anna-Kaisalla tämmöinen laskostettu suurpunti. Eli tässäkin kaksi eri mallia. Kaukolan pukua muun muassa ja muitakin pukuja löytyy myös korvakoruissa tuossa oven lähettyvillä oleva pöydällä Keski-Pohjanmaan nuorisoseura siellä myyty. Jos olet ihan pukualalla itsellesi hankkinut, niin korvakoruilla voi kansallispukua kantaa ymmäsi. Sieltä kannattaa käydä katsomassa. Ne on eurolainen taiteilija Kaisa Sodero tehnyt koko. Kaukolan puhusta vielä sen verran, että se on myös suositumpia pukuja. Täälläkin on yleisössä. On monenlainen, täällä on myös suurfilmilla ja muuta, mutta ihan kiva. Sitten seuraavaksi on tulossa Tuuterin puku. Eli Tuuterin puku, eli Äyrämön puku, lähtöisin Inkerin maasta. Se on myös yksi suosituimpia ja ehkä kauneimmaksi tituleerattuja pukkuja. Suosio johtuneen kirkkaista ja värikkäistä kirjoituksista. Ja tässä on niin sanottu harkkuushame, joka on tummansinistä villakangasta. Helmaa kiertää punainen poikka. Liiliosa eli harkkuukset ovat punaista verta. Ja paidan rekko ja polkalaput on juurista ja värikkäästi. Esiliinassa on myös runsas edustelu ja helmassa edellä ja reunassa monikansalliset tapset. Esiliina sidotaan monikansallisilla pilkkanauhoilla ja pilkkanauhalla
ja hopeinen suosikki asetetaan pään vasemmalle puolelle. Tähän sopimuun ei ole nimensä päällimmäistä. Tytöt voivat käyttää punaista säppäriä, joka on kohdistettu pinnan nastoon sekä heimoon. Ja sitten vielä Karjalassa ollaan, niin tulee kokeiltu. Ameosa on palttinaa ja loivipellavaa, kudekiljaa. Väreinä tumman ja vaaleansininen kaitoitus. Saumattomassa tummansinisessä viivissä alhaalla hakassiin. Huipputaulussinen paikalle pellavaa. Valkoisessa esilinnissä 3 biologista raivista. Tasku on tuolta viivikangasta. Reunat ja sormimisnauhat punaista pirkanauhaa. Etumuksessa pieni hopeinen solmi. Ja hartseilla villahuivi, taikka näin kun on kuuma, niin se voi ottaa myös ihan käsimarkkoja. Useisiin kansallispukuihin kuuluu mustat kengät. Tässä ei ihan ole koko kuulla kengät, mutta ei ihan rinnareista tällä hetkellä. Ei sekään mikään maailman suurin virhe ole. Mutta mustat solkikengät, nauhakengät, tai sitten karjalaisissa pukuissa usein myös näitä supikkaita, vaaleanruskeita tai. Ja seuraavana on Pyhäjärven karjalainen puku. Harppuusihame on tummansinistä laskostettua ja prässättyä viinakangasta. Helmassa ja harppuusessa kangas on punaista kertaa ja reunustettuna punavalkoisilla nauhoilla. Esilinnassa on lysinkeä sekä punasinistä kirjoista. Reunustettua. Pukuun kuuluu iso hopeasolki, jolla suljetaan paidan etuhalasta. Ja vyötäröllä nappainen nappahyö, jossa ilmaa on hyödyssä. Ei temppu eikä mikään. On myös niitä, jotka on luovutetulta alueelta jääneet sinne rajan taakse, ja niillä voi olla suuri merkitys myös sellaisille henkilöille, joiden sukujuurta sieltä on. Ja tähän Jonnan tarinaan ihan jatkumona voisi varmaan ajatella samaa yhden Rautiainen puku, joka kuuluu tähän perittyihin pukuihin. Eli karjalainen puku myös. Eli sininen villakankainen helmushamma. Ja tässä helmassa on punaisesta verkkokankaasta tunnettu helma. Tyköistuva sininen viivi on vasti hakasin kiinnitettävä. Ja hakasten alla on punaista verta. Esilinnassa kudotut vaakaraida ja helmassa hapsu. Pukuun kuuluu iso hopeinen palmissolmi. Palmin solmi. Ja vyötärölle ipustetaan kolkulla vyölliset, eli samoin kuin tuolla Pyhäjärven puvussa, niin tässäkin on vyölliset. Tässä puvussa ainakin mallilla oli tosiaan noin mustat solkikengät. Ja älkää missään ihmeessä jättäkö kansallispukua käyttöönantoa, vaikka ei juuri oikeanlaisia kenkiä löytyisi, koska tärkeintä on, että on myös omaa jalkaa sopitaan kauppaan. Ja sitten varsinaisista karjalaisista kansallispuvuista tulee viimeisenä Keski-Karjala, eli Sortavalla. Tämä ei kauan kestä. Hame on punasininen ja rajaaminen, ja siinä on hiukan pidempi kiinni, lähdetään sininen. Kiitos erinomaisesti. Mutta myös raskaköyhä.
kiertämään oikeastaan koko liiveosa. Ja liivi suljetaan takaisin. Esilinnan helmassa on punavalkorautainen lapsi. Ja tasku on punamustaa verkkaa. Tässäkin korvalla pieni hopeinen soulu. Ja aikuisen naisen pääsi mennä isohko pitkäreulainen taas. Ja sitten on myös tämä neidonpäähinen siellä esittelyssä. Onko se säppäli tämä? Vai pinteli? Kyllä. Ja mielenkiintoisia nimiä on Sarakka ja Morokka ja Sorokka ja säppäli, mutta tämä oli pinteli. Ja tässä malli on ratkaissut käsilauluongelmat tämmöisellä säveikorilla ja oikeusopiman kansallisuuden kanssa. Joskushan voi myös kännykeiden ohjelmaston sijoittaa kangaslaskin tai taskuun ja laittaa sen tuonne hameen sisään. Liinalakki. Seuraavaksi meillä on siellä esittelyssä 2 Teresiä. Sarapaani tai Teresi on karjalainen ortodoksi naisen puku. Kyseinen puku on ollut käytössä 1900-luvulla saakka Vienan Karjalassa, Aunuksessa ja osassa nykyistä Suomen Pohjois-Karjalaa. Valtakan pohjoispuolisessa Karjalassa. 1800-luvun lopussa Sarapaanin täyttäisi 1920-luvulla tuli esiintymispuvuksi suunniteltu Teresi. Tämä kuului valkea Osiliinan valta ja valkea Esiliina ja kuvallinen lappumekko. Suunnitelman pohjana olivat ortodoksin kansanvaatteet, mutta puvusta tehtiin oikeastaan jonkinlainen edullinen ja kevyt versio siitä. 1900-luvulla puku on levinnyt suosituksi esiintymisvaatteeksi kansantanssioihin ja kuorojen käyttöön. Nykyiset toisevat, että vanhoja esikuvia on kevyempiä ja yksinkertaisemmin tyyliteltyjä. Siinä oli meidän kansallispukujen osuus, mutta sitten tulee muinaispuku. Kohta kuullaan teille sisälle, kerron lyhyesti tästä. Eli muinaispuvut perustuvat arkeologisissa kaivauksissa löytyneisiin esihistoriallisen ajan lopun tekstiilien jäänteisiin. Pakanallisen tapaan kuului haudata vainajat juhlapuvuissaan. Naisten pukujen koristeen oli usein runsaasti pronssispiraaleja ja muita koluja, joista liueneet kuparisuolat ovat säilyttäneet puvun kankaiden osiin. Näiden fragmenttien perusteella tutkijat ovat pystyneet selvittämään pukujen rakenteen, kankaiden vankatiheydet ja paljon muuta. Suomalaiset muinaispuvut pienentävät hyvin kansallisten ja kansainvälisten aineisten osuutta kulttuurissa. Pukujen perusosat ja valmistustekniikat ovat peräisin muualta. Ne ovat lainaa antiikin Kreikasta, Skandinavian kautta tai Baltiasta, jopa suoraan Byzantilasta. Muinaispuvuista on tätä nykyään juhlapukukäytössä Permian, Tukkalan, Muinaiskarjalan, Euran, Maskun, Kaarinen ja Nikkeliseuran puvut. Miesten muinaispukuja ei ole automateriaalin vähyyden vuoksi voitu ennallistaa. Ja nyt meillä esiintyy 2 Tukkalan pukua. Nämä puvut edustavat tosiaan tukaplukua ja perustuu Laatokan karjalaisiin hautalöytyihin. Pukuun kuuluu valkea paikka ja huukka, tumasliinen hange sekä luonnonvalkoinen esiliina ja hartiavaihto. Puvun esiliina on onnettu leveä erillismäisesti spiraalikorjassa. Alkuperäisessä puvussa spiraalit on tujotettu hevosen joukiin. Puvut ovat peräisin eri hautalöytöistä ja niihin kuuluvat pronssiset olkasoljet ja ketjunkantajat, joiden välissä on rautaista panssariketjua. Soltin sivuketjuissa riippuvat pronssinen eläinriipus ja korvalusikka sekä pronssin luotettu veitsen tuppi veitsineen. Pyörä hopeasolvi kiinnittää paikkaa ja iso hopeinen hevosenkielen solvi hartiavaihtoa ja pieni. Kuntuun liittyy myös hopealamista puhuttu syke, joka kiinnitetään pään ympäri solvettua lautanaan. Ja seuraavaksi
niin taas vielä Euran puku. Euran emännän puku tuli tunnetuksi vuonna 2001, jolloin presidentti Tarja Halonen pukeutui siihen itsenäisyyspäivän vastaanotoon. Tämä perustuu hautalöykeihin. Kyseessä on ollut aikansa mahtinainen, joka on haudattu juhlapuvustaan. Pukuun kuuluu alus- ja päällysmekot sekä runsaasti koruja. Euran puku on ainutlaatuinen myös muihin suomalaisiin muinaispukuihin verrattuna, koska kaikki sen elementit ovat peräisin samasta haudasta. Lisäksi se on väruuden myöten pyritty tekemään mahdollisimman paljon alkuperäistä vastaavaksi. Puvun arvosta ja merkittävyydestä kertoo muun muassa se, että kankaan värjäämiseen käytetty indigo oli arvokasta tuontitavaraa Aasiasta. Kankaat olivat säilyneet haudassa runsaiden korujen ansiosta juuri kemiallisen prosessin myötä, ja ne korut esti sen hajottajamikrobien toiminnan. Ja sitten tulee meille juhlan pääemäntä viikinkiajan puvussaan, joka on meidän pienemmän esiintyjen kanssa. Tulee kyllä ihan kippalissa. Tämä noin 1000-luvulle sijoittuva viikinkiajan emännän puku on heidän itsensä suunnittelema ja kutoma. Sijoittui saman ajanjakson Euran puvun kanssa. Kokonaisuuden kuuluu pelava alusmekko, villakantainen päällysmekko, jossa on laukanauha koriste helmasta ja miehustasta. Harteilla vippeä hapsureumainen pronssispiraaliin koristettu villaviiva. Viitta on kiinnitetty harteille kupurasolmilla, joiden välissä 8 pronssiketjua kannattiivia. Myötäisillä on upea pronssinen naisen puukko. Kerrottakoon, että se puukon tukki on aika mahtava, mutta itse asiassa se siellä sisällä on sellainen aika pieni kokonaisen mittainen teitä. Korut on valittu silloisen Kalevalakoulun asiantuntijan Seina Lindströmin kanssa ja esiliinaa remustamossa pronssispiraalit ja se solmitaan myötäisellä punaisella lautunalla. Ja varmasti jos paljon muutakin kerrottavaa lypeästä puhusta. Sitten on viikinkiajan puku. Eija Jukkola suunnitteli myös tämän muinaispuvun nimialleen Elinalle häälahjaksi. Nyt puku on otettu toisen kantajan kyllä. Aluspuku on pellavaa. Päällyspuku on värjätty Elinan ja äitinsä omasta kiviraidastaan rapsuttamalla jäkälällä, eli kiven kierrolla. Esiliina on kierrottu myös lautanauhalla. Harteilla on komea syvänsininen viitta, pronssispiraaleihin koristettu. Viitta on kiinnitetty päällysmekkoon kupurasolta. Ja tosiaan nämä itse suunnitellut puvut, niin ei ole sen väärempiä tai oikeampia kuin muutkaan. Emmepä usko, että silloin viikinkiajalla on ollut joku tietty toimisto, joka on sanonut, että just tällaisia pukuja pitää olla. Varmasti mieltymysten ja muiden virkausten mukaan puvut on tehty. Seuraavaksi on sitten mukailtu viikinkiajan puku Pellaasta. Näitä kokonaan Pellaasta valmistettuja pukukokonaisuuksia valmistettiin täällä Rohtajalla. Tässä 2000-luvulla pidettyihin muinaispitoihin maan- ja kotitalousnaisten toimesta runsaasti. Mainittakoon, että näiden muinaispitojen tuotolla sitten tuettiin UNICEFin kautta heikossa asemassa olevia ihmisiä. Se oli hieno ja menestystapahtuma. Tässä on Riitta Hirven versio puvusta. Lääninen ja muut koristeet vaihtivat tekijänsä mukaan. Esiliinan alareunaihin valmistettiin iskuhapsu, iskunauhahapsu. Ja muuta rekvisiittaa on jokaisen mieltymysten mukaan ajan henkeä kunnioittaa. Loppeella on ollut kyllä toimilijoita naisia, kun on puvut värjätty ja kudottu ihan itse alkaen suurimmaksi osaksi. Ja nyt meillä on ihan pieni 5 minuutin tauko, ja sitten voitte sansata, ottaa kahvia tai muuten jalotella. Ja seuraavaksi me vähän revitellään. Tässä vielä nähdään näitä upeita muinaispukuja. Mutta näiden jälkeen vähän revitellään ja nähdään kansallispukujen osia yhdessä ihan tavallisten nykyaikaisten vaatteiden kanssa. Eli pieni
pieni 5 minuutin breikki voitte jaloitella ja ottakaa nyt juottavaa. Täällä on kuuli. Tytöllä on tosiaan morsiamella morsiaman puhu ja miehellä keskipohjaamaan puhu ja kaustisen liivi. Kansalliskulttuuri muutenkin pukeutuu kansallislukuun, niin vaikka ei se tietyllä tapaa rajoittaa, niin myöskin helpottaa. Jos on ykkömessy tai kansallisluku, niin se ratkaisee monta hius- ja asuongelmaa. Aina siihen päin. Tässä Keski-Pohjanmaan puvussa on myös tuollainen helavyö, jossa ei ole punainen näyttämä. Se on oikein kansallisromanttisen hengen sopinut kukkaseppeleesti paljaan tausta. Ja seuraavaksi tuunattuille tulee sieltä myös tämä Haapajärvi-Reisjärven puhu. Molemmilla on tämä Haapajärven ja Reisjärven hameet, mutta sitten on oma laukkua, oma paitaa, korvakoruja, koska kansallispukujen kanssa yleensä ei suositella käytettävästi muita koruja. Tässä on sitten hienot myös tommoset kolmiheiset korvikset ja kukaloiden paidat. Ja aivan hyvin sopii tommonen vähän uuden tyyppinen teepaita, jossa selässä myös vähän avonäsyminen kansallispuku hameen kanssa. Muikin on löytänyt paikalle. Toki kansallispukujen kanssa kuunnatuissa ja perinteisissä versioissa kukin toimii niin itse parhaasti näkee, mutta suositeltavaa tietysti tutkimusten kanssa aloitetaan nyt on tulattu versiokin aivan hyvin monenlaiset jalkanet löytää. Seuraavaksi Keski-Pohjanmaan tässä kaustisen liivissä tulee on ihan normaali, tavalliset housut, valkoinen paita ja 50-luvulta oleva lopaha. Kyllä he sitten tietynlaista kansallisella henkeä, vaikka oikeastaan vain liivi on sitä osaa, mutta tälläkin tavalla pystyy kuunnaamaan. Ja itse asiassa Häpärillä oli punainen liivi, se on myös kuulunut Keski-Pohjanmaan tarpeeseen. Ja tämä on yleinen, mitä on tällä alueella nähty myös kaupassa. Ja sitten on härmänhameissa. Yläosaksi sopii monenlaista mustaa paitaa, takkia, hattua, kalevalla korvakaulalla ja sitten on myös tuo miehen helavyö siinä. Ja sieltä löytyy alukoulu. Ja tämä tuunattu uudella twistillä pukujen käyttäminen, se tuo myös näitä pukujen tietoisuutta laajemmalle väestölle ja ehkä laskee myös sitä kynnystä tohtisioon sitä käytetään. Jokainen kantaa pukua kunnioittaen sitä ja omalla arvokuudellaan myös tällä lailla soveltaen. Ja sitten Öljän pukuukin on löytynyt vähän uutta twistiä. Täysin pukuun kuulumaton Jeri Hattunen, ai että makeasti sopii sekin. Ja miksei, nahkarotsikin siihen voi käydä. Ja myös naisallisen kenkin kanssa niin avoin. Yleisesti suositellaan kuitenkin, että ei eri kansallispukujen osia ristiinpueta, mutta tässä tunnatussa versiossa sitten puetaan tosiaan tavallisten vaatteiden kanssa. Ja sakkoja niistä ei kukaan tule pekimään, vaikka kukin teille haluaa, mutta pääasia, että tietää. Pääasia, että itse
tietää, minkä puvun osaat ja osaa siitä kertoa. Seuraavaksi siellä pidemmällä kohdalla neitillä on tämä kiteen hame yhdistettynä tavalliseen mustaan paitaan. Ja päässä edelleenkin tämä neidon päälle. Ja sitten meillä on vahvistusta tuolta Virosta. Eli tämä Pellerina Janka. Ja hänellä on virolainen tämmöinen lasten kesäasu. Ja huomasin tuolla, hän tuli kysymään, että Eija, voiko esittää tämän mun puvun, niin tuo työ on ihan tyypillinen virolaisten työ. Eli ihana reipas saanut tämmöistä kysymystä. Kyllä virolaisissa asuissakin vähän samanlaista henkeä, mitä meillä näissä kaivelaisissa kuvioinnissa. Hienosti käsikädessä ja korkkaamalla. Hienosti tehdään. Ja siellä sitten on Hämeen puvun liilissä saanut ala-osasten tapa-arvosta. Ei yhtään muhumpi yhdistelmä tämän. Tää voisi jonkun tanssisetin vetää ihan hyvin tällä tavalla. Ja esiäidit on muuten ollut aika fiksuja, kun on keksinyt tuon taskun. Nykyään meillä on käsilautut, missä aika monissa tapauksissa on myös sitten puolison autolla laadat ja puhelimet, mutta kansallispuvussa on ollut tuo tasku, niin se on ihan tää varten tärkeä juttu. Kyllä kelpaisi lähteä peittoon näin. Seuraavana nuorimies, jolla on ihan perusvaltu. Näin kun hän tuli tänne, niin pyysin, että tulta tähän tuunaukseen. Ja tämä liivi on niin sanottu Pelimannin liivi, joka on teetetty Alajoella ja kuulemma Kaustisella aika paljon vieläkin näkee näitä. Siellä on tuollainen vinoon leikattu tuo takaosa. Ihan hyvin voi mennä Kaustiselle festareille tällä asuilla. Tosi mahtavaa. Aliperi teetetty Kokkolassa kuoroliiviksi. Ja oliko maakuntakuorolla ja kuulua. Joo. Itse olin viime vuonna viime kesänä hautajaisissakin välikässä kansallispuvussa. Keskityn. Sitten on se karjalainen pyhäjärven puku. Sitten on jätetty kaikki näpistykset pois. Eli tämä on harkkuusihame, jossa oli se sininen alaosa. Ja nyt jätetty pistetty tähän maitoon raitapaita, joka tuli. Ja selatti meillä on ihan perusteella. Ohjaamassa ja opastamassa meidän malleja. Kaikki meidän kiitoksia. Näytetään nyt sitten meidän suunnautumaan tässä. Eli joku haluaa välttämättä tulla tähän esiintymiseen, tähän autioon. Oikein lämpimät kiitokset kaikille esiintymisille. Eli pitää ottaa huomioon, että monet on lähtenyt kauppaan ja se on aina oma hommansa tehdä nämä vaatteet siljata ja laittaa paikallaan ja muistaa. Ja pitäisi hakea Alajoelta siellä tai Imamalla tai Kokkolassa tai Venäjällä.
Mutta lämpimät kiitokset kaikille esiintyjille ja eri toteutteille yleisölle. Ei tässä ole se kuva. Se kuva on Täällä varmaan kiinnostaa, mutta tuntuu tosi hyvältä, että Saisi kuvan. vielä enemmän lämmin se, että näki, että on aika monella kansallisella. Eli ei jätetä tätä tähän. Me amerikkalaisissa päätettiin, että ensi vuonna maan suunnitelma pidetään tuuletuspäivä. Silloin ei välttämättä tätä muotinäytöstä tai kansallispukunäytöstä. Me tullaan tällä samalla porukalla tänne vaan kriittää kulkeheen ja kasvaa niitä pukuja päälle. Eli rohkeasti kohti tähän hommaan. Säilyykö meidän arvoa? Täällä oli muutamia pukuja semmoisia, mitä ei esitelty, mutta se osannut arvostaa tätä. Kiitos. Täällä on tosi lämmin, niin ei valiteta, kun on lämmin. Täällä on lämmin.